Koti meillä on merkillinen, kalastajakylä nimi Lunni on sen. Aitat siellä, ne keinuvat rinnan, mä jutuillani pärskymään saan merenpinnan. Jos vinssi nyt on joskus onneton, trooli voi nuottaansa nauraen kiskoa. Merellä kun tuulee, sin rannalla kuulee, ja majakan parta silloin tanssidiskoa. Kuunnelkaa, merituulet puhaltaa. Tuo purtilo pieni ei säikähdä tyrskyä, mutta kuule Eliassa varo edes myrskyä. Huima pää, ilman haveria selviää, hei Elias. Silli! Nyt on aika herätä. Elias, miksi sinä olet näin aikaasi hereillä? Lupasit kertoa minulle Tuulimaasta. Tuulimaastako? Tuulimaasta, joo. Ne olivat mahtavia aikoja. Joo. Kerronpa sinulle vanhoista hyvistä ajoista. Kun oli vasta nuorukainen, vai vähän vanhempi kuin sinä nyt, niin meri oli silloin täynnänsä kalaa. Olin kuullut huhun, jonka mukaan Tuulimaan vesillä riitti kalaa. Päätinkin lähteä kokeilemaan kalaonneani siellä. Kalastusaluksia tuli läheltä ja kaukaa. Ranta-aittoja rakennettiin. Luulimme, että sitä kestäisi ikuisesti. Tarvitsi vain laskea verkko veteen ja se kuhisi kalaa. Se oli ihana aikaa. Merestä nousi kalaa kaikille osansa. Tuulimaa, Tuulimaa, vanha Tuulimaa, vanha Tuulimaa. Sun aikas on mennyttä vaan. Tuulimaa, vanha Tuulimaa, Vanha Tuulimaa, mun unelmissain olet nuori ainiaan. Kuulosti hienolta. se oli hieno aika. Se oli ihanaa. Se on mennyttä. Etkö halua enää kalastaa, Silli? Juu, olisihan se tietysti mukavaa, mutta minä nukahtelen aina. Nyt saa kyllä loppua tämä ajan tuhlaus noihin kaiken maailman joutaviin kalajuttuihin. Täällä on ottaa tilauksia, jotka pitää viedä. Nuori pelastusalus. Katsotaanpa. 1 laatikollinen viiksivaha. 1 laatikollinen viiksivahaa. 1 tynnyrillinen diiseliä. Siinä se. Suurvälkky, kuinka vanha sinä olet? Minäkö? Minähän olen nuorukainen. Nimittäin majakaksi olen vielä nuori. Majakoiden pitää vanheta aika lailla ennen kuin niitä voi kutsua vanhuksiksi. Eikö ole tyhmää, että me vanhenemme, suurvälkky? Tyhmääkö? Miten niin? Kun on pieni, kaikki on niin vaikeaa. Sitten kasvaa ja kaikki helpottaa. Sitten tulee vanhaksi ja taas kaikki tulee vaikeaksi. Kunhan joku vaihtaa minulle lampun silloin tällöin, pärjään aivan mainiosti. Siitäpä tulikin mieleeni, että saan taas uuden lampun minä päivänä tahansa. Ajattelenkin lähinnä Silliä. Sellainen on elämän kulku, Elias. Mutta eikö olisi hienoa, jos Silli voisi lähteä taas kalaan? Juu, olisihan se hienoa. Mutta eihän se voi kalastaa, kun se nukkuu.
Voi kun minä keksisin jonkun hyvän keinon auttaa silliä. Nyt minä keksin. Kysyn troolilta, jos he voivat kalastaa yhdessä. Trooli voi pitää silliä hereillä. Nähdään, suurvälkky. Onnea matkaan, Elias. No, onko sinusta tyhmää vanhentua, pikkuvaunu? No eipä kyllä minustakaan. Mene matkoihisi siitä sekin kiertelevä kalavaras. Älä nyt kiihdy! Se ei tee hyvää! Verkot ylös! Verkot ylös! Haluan ruokaa! Hei, trooli! Kuka tuo on? Tuoko? No minäpä kerron. Se on kauhea kiusankappaleen jankuttaja. Lokki tässä! Kuka sinä olet? Minä olen Elias. Vaa! Vai niin? Onko sinulla nälkä? Nälkäkö? Vaa! Kun trooli nostaa verkot, juhla alkaa! Lokki pelkää vettä eikä uskalla pyydystää kalaa itse. Se näpistelijä tulee kyllä vielä takaisin. Entä sinä, katkarapu? Mitä sinä täällä toimitat? Pyytäisin sinulta palvelusta. Oho, kylläpä sinulla on otsaa. Pyydätkö sinä tosiaan minulta palvelusta? En itselleni, vaan Sillille. Silli nukkuu päivät. Mutta jos herättelisit sitä, sekin voisi käydä taas kalassa. Auttaisiko minä kilpailijani? Tuo oli tyhmin ehdotus, jonka olen elämäni aikana kuullut. Mene sitä. Minun pitää nostaa kalasaaliini. Hapannaama. Kalaa päivälliseksi! Turhaan tulet norkoilemaan. Kalaa jälkiruoksi! Jam jam! Jam. Kuka täällä pitää tuollaista meteliä? Eihän tässä metakassa voi edes nukkua. Hei, Silli. Eikö olisi mukavaa lähteä kalaan? Juu, kaipaan entisiä aikoja kalavesillä. Mutta minä aina nukahdan, kun lähden matkaan. No, katsotaan nyt. Hei, Lokki, oletko saanut syötävää? Päivällisen, mutta en jälkiruokaa! Mitä sanoisit, jos saisit yllin kyllin syötävää joka päivä? Kalaako? Sinun tarvitsee vain pitää Silli hereillä kalavesillä. Älähän nyt hätäile, Elias. Mutta sinähän sanoit, että haluaisit kalastamaan. No, se nyt oli vain pelkkää puhetta se. Sinä ja Lokki voisitte lyöttäytyä yhteen. Sinä, Lokki, pidät Sillin hereillä kalassa. Sinä, Silli, annat Lokille kalaa. Jaha, no mitä siihen sanot, Lokki? Joo! Joo! Tehdäänkö kokeilukierros ennen iltaa? Kalaa illaksi! Kalaa illaksi! Joo! Kalaa illaksi! Nam nam! No niin, trooli. Nyt pääsit eroon Lokista. Niin saattaa ollakin, mutta sain tilalle uuden kilpailijan kannoilleni.